Joo, sehän on hyvää päivää. Ja katsotaanpas tässä alussa ensin, niin tämmönen setti tullaa nyt myynti. Eli siinä on Robso Tricky valaammina. 12 ramman paino tullaa mukka. Ihan valaamisriki. Jotka haluaa vaikka rapsottia koettua, ei ole koettanut, niin sen vaan laittaa. Ei kun vaan lähtee suoraan kalastamaan ja sitten tähän tullaan yhteensä 9 eri väristä 5 sentin sairaan mukka. Siellä on mustat kaikki. Kaikki hyvät värit löytyy ja mustahan on ollut kovaa peliä. Siinä on koukussakin valaaminen ja yksi, että se ei tarvitse kuin riki kiinni vaan viehenlukosta ei kun heittelemään. 12 ramman paino ja sitten jatkossa siihen pystyy. Ei tarvii välttämättä käyttää näitä rockshot painoja, vaan minkä tahansa voit tuonne perinen painos laittaa. Ja tuota, mennestä vaan niin kuin siinä kalastusvideolla, niin ihan virvelin kiinni ja se sop nopeasti pohja ja ei kun kalastelemaan. Ja sitten katsotaan näitä, siellä on tosi hienoja kilpuvaa vapoja. Vapoja, niin katsotaan tuosta oranssia ensimmäisenä, niin tämä on kuhavapaa. Jäykkä. Jäykkä. Kuhalle suunniteltu pilkivapaa. Ja tuota, nämä on tosiaan pikkusen kalliimpia vaat kuin ihan perus pilkivapaat, mutta nämä on käsin tehty alusta loppuun. Kirpuvapaa on tehnyt Jari ja tuota, ja näissä on kestävyystakku. Jos tämmöisen sop hajalle, niin uuden kyllä sop tilalle, että nämä ei vaikka tähän pikku tai kolohuja tullut tai venneen pohjalla pyöri, niin nämä ei hajio nämä vapaat. Ei katkia. Ja tuota, siinä on sitten tätä mallia, millä myökki pilkittiin siinä. Se on tasuurille ja digipilikintää, niin suunniteltu. Se on vähän sitten vähän notkempi, että ahvenelle ja tuolla. Niin. Semmonen sitten löytyy vielä tämmönen pitkä. 85 senttinen. Ja tämä on suunniteltu vertikaalihommi, että se on pitkä ja tuo perä tullut tuonne kyynärvarteen just ja sillä vaan niin näpyttynyt, että monenlaista vappoja kannattaa pilkikaatteja ruveta valmistautumaan, niin siitä vaan vapoja. Vapoja tosiaan kahtelemaan ja Robsot-setti on tullut sinne verkkoon ja sitten laitetaan ensi viikon tästä hetkestä eteenpäin koodilla pottukoira, kampanjakoodilla pottukoira tuossa, niin ilmaiset toimituskulut niin ensi keskiviikkoon asti ja ei ole mitään rajoitusta tilaspa vaikka sentillä, niin tuota, no saattaa ilmaiset toimarit. Mutta ei tässä tämän kummasempia. Jatkellaan hommia tässä ja tuota, minä laittelen vapaat sinne nähtäville ja tuo uue Robso Tricky setin ahvenelle. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.